Mr. Tuuman Minecraftin mullistavaan maailmaan. Ja viime kerrasta täällä onkin taas hieman toiveita rakenneltu, mutta ensinkin teemme uuden kierroksen hautumaalla, jonnekaan on saatu muutama uusi jäsen. Täällä on se Pappatunturi ja Tammenterho. Onneksi olkoon. Olette nyt virallisesti yhtä Mr. Tomon 8 hautuu kaverista. Onneksi olkoon. Ja sitten itse pääasiaan. Eli ja nyt mä sain idean, mihin mä käytän nämä kaikki kullat. Eli mä tein niistä ristin. Kirkkoon siis. On kyllä nyt idylli. Idylli kirkko. Ehkä näitä tauluja tuli vähän liikaa, mutta saavat nyt luvan olla. Niin. Ajattelin tätä vielä ehostaa vähän tätä NS-ehtolispöytää. Ja täälläkin on dungoni lähestellä. Ei kyllä sovi nyt yhtään kirkon tyyli. Joo, tässä on sitten saarnapenkki, mistä saa saarnata, pitää puheita kylän asukkaille. Kyllä. Tähänkin taas tuhrattu aikaa melko reippaasti. Huhhuh, sentään. Hetkinen, näkyy täältä ylhäältä. Ei sinne enää. Ai niin, mä muokkasin sitä, mä unohin jo kokonaan. Ovi. Mutta risti on siellä. Katolla. Ehkä vähän liikaa cobblestonea käytetty, mutta ihan toimiva kokonaisuus. Ja sitten mennään tänne majakalle. Se pitää yölläkin näyttää. Ja toimii ihan hienosti. Tätä mä en oikein ymmärrä. Nää glitsaa jotenkin. Siis tää aita niinku ikään kuin loppuu tästä kesken, mutta se aita on tässä. Te näette, mä en pysty hyppäämään tonne veteen mitenkään. Sama on tällä puolella, mutta pitää vähän katsoa, se saisi korjattua jotenkin, mutta glitsaavat jotenkin jännästi. Hetkinen. Jaa, mitähän mä oon tässä säätänyt? Ai niin jo. Loppu sora kesken. Tähän siis pitää laittaa soraa. Aina mulla soraa loppu kesken. Joo, jokin majakka. Mikä mennä sisälle. Melko korkea semmoinen. No, sinne. Tässä välissä voi aina katsella maisemia, kuten possuja. Ja sama näkymä, tai samanlainen näkymä. Ja kuin siinä. Ja mitäs mä oon nyt? Pahainen. No, olkoon nyt normaali. Mä ajattelin, että se on joku taini tätä vastaava. Kyllähän alkaa rakentua kokoon ja ihan mukavasti. Tää menee ihan ympäri asti, et voi kattoo. Tulee laivoja sieltä. Niitä tuskin tulee. Tai kuka sen tietää. Sitten mennäänpä siihen ylös asti. Täällä on tätä glowstonea jätetty läjään heti kunnon. Kunnon läjäys. Voi hyvä helvetti. Noin, anteeksi. Tää ois ollut pari tuntia tässä Minecraftillessa ollut hiljastamisessa ja taas se alkoi, kun rupes nauhoittamaan. No, ei siinä mitään. Asiaa saa olla. Mutta siinä oli tämänkertainen. Kato, pysyy ne veneet, vaikka lähtee pois. Mutta siinä oli tämänkertainen Minecraft-kyläpäivitys. Ja ehdottakaa vasta nyt tommoseen pieneen tilaan yksi rakennus. Ja sitten tähän isompaakin voi, mä voin sitä avata tuolta noita. Tähän saa vähän isomman rakennuksen ehdottaa ja tähän vähän pienemmän. Että antaa tulla vaan ehdotuksia. Sitten mua pyydettiin aitaamaan tämä hilja. Mutta se nyt ei vielä onnistu, koska mä en tiedä miten iso mä teen tästä kylästä. Ja Jeesus puu. Katsokaa näitä puumuotoa. Visti. Mä en oo ite muokannut tuota ollenkaan, mutta se sopii hyvin tähän kirkon lähettäville. Sopii siihen liian hyvin. No mitä sä siinä... Kuole, kuole, kuole.
Mä sanoin, että kuole. No mene sinne uimaan sitten. Hei, nyt rupee tulee yö. No. Odotetaan hetki, alkaa keksitään. Että kun on paljon timantteja. Ihanaa. Voisi etsiä lisää kurpitsoja. Tästä voisi laittaa vähän ruusuja kukkia tonne siis. Mulla on se netterportaalikin rakennettuna tuonne. Nyt näytän tän sen siinä vaiheessa, kun tulee pimeätä. Se ei oo kyllä yhtään kiva paikka. Ei oo, en tykkää. Siinä se on taas. Vein sen tällä kertaa tonne. Tänne. Mä oon uumenin, koska se on järkevä ratkaisu, koska jos mä aloitaisin tekemään sille kylään omaa talon, niin sitten koko kylä kaikuu siinä netherportaaliäänestöjä. Se ei oo ikinä kivaa. Että järkevä ratkaisu vei se tonne maa uumeniin. Siinä se kuuluukin. Se on ihan hyvä paikka sille. Kyllä on hitaat nää tikkaat. Vähän vauhtia siinä. Ja tästähänkin muutama kukkanen. Noin. Noin. Niin, se majakka. No jaa, kyllä sieltä valoa tulee silti ihan reippaasti, että kyllä sen erottaa. Mä kokeilin kerran mennä veneellä tonne kauas, niin kyllä sen erotti sieltä ihan hyvin. Mutta vois tästä vähän satoa taas ottaa. Tätä viidiä kyllä rupee, tai tätä sokeriruokaa rupee tulla kyllä niin paljon, että mä en tee täällä enää yhtään mitään, että vois periaatteessa ottaa ne pois tuosta. Sitä on kyllä niin maan perkeleesti. No, lakipiikki, noin. Tulee tämmönen 26 aina yhdestä kerrasta. Vieläkin tota kultaa, no on sitä niin vähäisenä. Täällä on kyllä niin maan perkeleesti. Tai no ei nyt täällä ole paljon, mutta oli niin maan perkeleesti tavara. Siellä oli lasiakin vielä. Jäi vähän ylimääräistä. Taas näen nyt mukaan. Yksinäinen soihtu siellä. Miekka. Perussetit mukaan. Sitten vähän. Ai täällä on greiveli. Onhan mun katos perkele. Hyvä, hyvä. Otetaan tavarat paikalleen ja ovi kiinni ja nukutaan. Hetkinen, kas noin. Käydään kiskomassa nää tonne varastoon. Hyvä, nyt mä saan täytettyä nää puuttuvat kohdat. On kirjastoon uppus kyllä aika paljon näitä. Miten? Mä oon muuten... Nyt tää kokeilla. Oho! Noniin. Siellä oli rauta. Mä mietinkin, että mihin ne hävisi, kun mä rautaa oikeastaan käyttänyt mihinkään. Mä oon kuullut, että... Tai siis... Joku selitti mulle, että sijalle syötteen sen saa seuraamaan. Ei. Pitääköhän siellä satulalla sen päällä, että se toimii. En mä tiiä. Kun sen saa jotenkin silleen jännästä tottelemaan ihan kunnolla. Mutta... Niin, greiveliä piti käydä heittää puuttuviin kohtiin. Kyllä melkoisen pimeä kirkko, mutta ei se haittaa. Noin. Niin, ja sitten siellä satamalta. Sieltäkin puuttu vielä. Annos greiveliä. Mutta tosiaan, kaksi rakennusta tulee aina sata varmasti ainakin vielä, että käy ehdotuksia, yksi pienempi ja yksi vähän isompi rakennus. Ne tulee.
olisiko tohon hauska tehdä jotain pientä? Voisi olla. Ai ai ai. Tää Minecraft-tääminen kyllä rankkaa puuhaa. Nyt se risti näkyy tästä kulmasta muuten kunnolla. Se on pimeälläkin ihan hienon näköinen. Kommentoikaa, ratetkaa, subscribekaa. Tehkää nyt mitä ikinä lystäätte, jos haluatte nähdä näitä lisää. Ehdottakaa nyt mulle joku tehtävä, vaikka joku seikkailu tai joku tutkimusmatka tai no sama asia, mutta kaikkea saa ehdottaa. Ja kiitän tätä katsomisestanne. Kiitos.